Heti sahaus homma. Ai vittu kun jäät harmit tuonne välillä. Kylmähän täällä on saatu. Mm-hmm.
saatanaa. Kokeillaanpa miten tänne saa makkara paistuu. Vittu tajan mahtua täällä. Oliko juuri niin piikka? On se saatana tiukka kyllä. Jossain tuonne saisi tungettua. Ei vittu, pakko se on. Pakko vähentää. Mahtuuko nyt? On saatana piikkoinen. Tähän pitäisi joku hotpotti kehittää. Tuo! Mahtuu. Mahtuu se. Se on kahden makkaran grilli tuo katin pönttö. Jaa, mitähän se makkonen on. Komea maisa. Vissi, vähän niinkö ylempi. Vähän ylempi tästä sua. Ooh.
Huhhuh. Viepaka pyörii ja pyörii. Mitä? Missä hän nyt? Kuuliks siekö me noijuin? Vittu, kato, että tuonne menneen, no vielä seuraaja. Ei saatana, ei se ole täälläkin. Oi joo. Ei varmaan vielä ole makkarat lämpiä. Kauankohan nuo kypsyyt on? Varmaan vielä saa pian ajelas. Mennäänkö sillä tässä? Mä vielä huuataan tuossa, mitä tulen takaisin tähän. Josko on sitten makkarat lämpiä. Ei mahtunutko kaksi? Yllättävän kauan tuo GoPro on jaksanut. Vakio akulla vittu. Katsotaan, että mä rupesin pyörimään tuon. Varas. Tuossa oli se aikaisemminkin, että oli jotakin vanhoja matskuja, mutta se vihreä. Joo, niin oli. Tämä on aivan vasittu. Tuommoista sisäänkiertteellä oleva alumiinitanko. Saa kahteen ossa. Sieltä tuli kyllä tehnyt pohjia tänne lektorille. Saa lähteä. Niin joo. Se parempi laatukin siinä. Tässä kortissa. Eikö niin tässä kamerassa? Niin. 2,73 kuva. Ihan hyvä on ilmakin. Oh. Pitkä setti. Vittu, lappu lähtenyt helvettiin tänne. Team Arctic. Joo. Tämmönen päivä tuli. Nyt alkaa olla luntakin tässä. Aivan mukavasti. Meinais ruveta vituuttaa joka toisessa päässä. Tässä on pikku... Täällä on joo, täällä on vähän semmoista kantavaa. Oh,
mä oon käynyt ennen. Tarvitsisi laittaa satana kierreluki. Hittiä tuo keppis. Hitti tuota, joo. Vähän niitä takaisin päin lähdettiin ajamaan. Joku reitin pohjaan. Katsotaanpa sitten, miten on makkarat kypsy. Pitäis olla aika hyvä. Oh, jettä. Tonne. Ensimmäinen katso oli parempi. On hyvä. Vittu, onneksi oli nauhoitus päällä. Mitä helvettiä?
antaa, mutta pahoja ei. Mistä se menee se reitti tästä? Se menee tien kiertää tuosta ihan varmaan, ei tosta ole varmasti. Niin kävittekö te sinne tästä? Mistä? Me tultiin tuosta, mistä se tuosta pikku lammelta tuntiin. Niin joo. En tiedä tarkkaan, että kuinka lähellä se tie tuossa on, mutta... Se on aika lähellä. Mutta se, että kannattaako tuosta lähteä katsoa vähän aikuisemmin, että missä hiipii. Semmonen oli se. Se ei oo enää aika tietä pitkin autoa.